Henry Tchaikovski. Eli rikasta värikylläistä orkestrointia. Uusi rokokoota parhaimmillaan ja sieltä tulee Li Wei-Chin. Ja hänen perässään Hannu Lintu ja kuulemme siis Piotr Tchaikovskin rokokomuunnelmia. Thank you.
Kuulimme tämän iltaisen solistiteoksen, siis Piotr Tchaikovskin Rokoko-muunnelmia sellolle ja orkesterille. Solistina täällä Helsingin musiikkitalossa tänä iltana sellisti Li Wei-Chin, joka tässä kumartaa ja ottaa vastaan suosion osoituksia. Hannu Lintukin, kapellimestari, taputtaa hänelle korokkeelta. Ja nyt hän poistuvat tuonne taakse. Li Wei-Chinin ensikosketus länteen oli muuten Jyväskylä ja Helsinki. Hän nimittäin 6-vuotiaana tuli vanhempiensa kanssa vaihtoon Jyväskylään, tai siis hänen vanhempansa olivat opettajia ja he tulivat 80-luvulla sitten vaihtoon. Ja siinä hän jälleen on, Li Wei-Chin musiikkitalon lavalla ottaa vastaan huikeita suosionosoituksia tuossa hyvin istuvassa puvussaan. Ja olisiko punasävyinen taskuliina tai ilman solmiota, hän kumartaa jälleen syvään ja poistuu vielä. Tässä vähän odottelee, että ylimääräistä voisi tulla, mutta me kuulemme häntä vielä myöhäisellä kamarimusiikissa myös. Li Wei, kuten kuulimme tuossa Lotan tekemässä haastattelussa, on syntynyt Shanghaissa, mutta muutti sitten 13-vuotiaana Australiaan. Jatkoi sellon soiton opintojaan Manchesterissa, Royal Northern College of Musicissa, Ralph Kirschbaumin.